Eli esimerkki ykkönen toisen asteen yhtälöstä. Toisen asteen yhtälöhän on perusmuodossaan vaikkapa tämän näköinen esimerkiksi, että ottakaapa hetki, mä... Tässähän se idea on, että me täältä käytetään tätä toisen asteen yhtälön ratkaisukaavaa, missä aina pitäisi järjestyksessä olla nämä termit valmiiksi. Et siinä olisi toisen asteen termi ekana ja sitten tämä ensimmäisen asteen termi ja sitten vakiotermi. Ja toisen asteen termillä tarkoitetaan sitä, että siellä on muuttuja, x yleensä, mutta voihan se olla muukin aakkonen, ja sillä on potenssiin 2, toisen asteen. Ensimmäisen asteen termi on se, että sama muuttuja, potenssiin 1 siellä, eli ei tarvitse kirjoittaa sitä eksponenttia. Vakiotermi on se, missä ei ole muuttuja, yleensä x ollenkaan. Ja sitten nämä aat ja bt, näiden termien kertoimet täällä, niin ne on se, millä se a, b ja c, niin ne on millä se kaava, toisen asteen kyllä ratkaisukaava rullaa. Ja silloin se ratkaisukaava on sitten tämän näköinen, että tämä ratkeaa, millä x-arvoilla tämä on nolla, kun otetaan aina tuolta miinus b, eli miinus tämä kertoja tästä x edestä, sitten plus miinus, plus tai miinus ratkaisut, neljä juuri. Toi b toiseen, miinus 4 kertaa a kertaa c, eli b kertoja tästä, miinus 4 kertaa tämä kertoja täältä, kertaa tämä kertoja täältä, jaettuna 2a. Ja tämä on, löytyy maulista, ei tarvitse ulkoa opetella, ja jos jonkun asian opettelette ylioppilaskirjoituksessa, niin tämä, tällä saa niin paljon pisteitä, YO-kirjoituksista. Se tulee joka vuosi väkisinkin jossakin eri muodossa vastaan, eri tehtävissä vastaan, erilaisissa tehtävissä vastaan, mutta joka vuosi se tulee sieltä. Ja sitten, miten tätä kaavaa käytetään, niin nytten te voitte esimerkiksi digimaalista ottaa sen sitten kokeessa, napata siihen tehtävään alkuun ja toljottaa vaan sitä ja lähteä sitten käyttelemään. Mulla kertoja B tässä X edessä, etumerkit otetaan huomioon, niin on miinus nelon. Eli tuon B paikalle tulee miinus nelon. Näin. Sitten plus ja miinus, sitten loppuun se katsotaan noin se haarautuu se ratkaisu. B eli se miinus nelonen toiseen, miinus 4 kertaa A kertoja on tuolla. A kertoja on tuolla X toisen edessä, niin siellähän... täytyy kuvitella, että siellä on ykkönen. Se ei voi jäädä tyhjäksi tämä kaavakohta tähän. Se on joku nolla tai ykkönen, mutta nollahan siinä ei ole, koska jos siinä olisi nolla x toiseen, niin sehän olisi nolla. Ei siinä olisi edes koko x toiseen termiä. Eli se on pakko olla ykkönen. Ja sitten c kertoja, jos ei ole x ollenkaan, niin on miinus 12 tuolla. Ja jos se toisen asteen yhtälö ei ole tässä muodossa, x toiseen, x vakiotermi on yhtä kuin nolla, niin sitten te ensin järjestelette yhtälön ratkaisu, keinoin järjestelette sen tuohon muotoon, esimerkiksi termit kaikki samalle puolelle, se nolla sinne toiselle puolelle, ja sitten tämä järjestys on tärkeä. Tuolla on sitten 2 kertaa a, eli 2 kertaa se ykkönen. Ja sitten loppu on mukavaa yläasteen matikkaa pelkästään. Lasketaan näitä välivaiheita täältä. Pikkuhiljaa pois. Miinus miinus, no siinä tulee plus nelonen siihen. Miinus 4 kertaa miinus 4 toiseen, tarkasti laskette sen. Näissä tulee YO-kirjoituksessakin rasittavan paljon virheitä, ärsyttää joka vuosi niitä katella. Miinus 4 kertaa miinus 12, eli plussaa tulossa. 4 kertaa 12, 48. Jos tuntuu, että nämä on hankalia, niin sitten laskee vaikka sillä speedcrunchilla näitä välivaiheita täältä. Ei kannata YO-kirjoituksessa kyllä riskeerata, että se ei ole mikään häpiä.
tarkistaa niitä tuloksia. 4 plus miinus 16 plus 48, 4 ja 50, 64. Ja sitten jos minun neljän juuressahan mietit, että mikä luku toiseen on 64, jos se tuntuu hankalalta, niin senkinhän voi sitten laskea laskimen puolella, että paljonko on 64 neljän juuri Speedfrancissa esimerkiksi. Näyttäisi olevan 8. Eli sitten 4 plus miinus 8 jaettuna kakkoselle. Ja tämähän on semmoista hommaa, että jos tätä toisen asteen yhtälön ratkaisuja kysytään, niin se on ihan selvä, että se kysytään A-osiossa. Ja toki niitä voi joutua B-osiossakin laskemaan, mutta katsotaan nyt kohta laskimella, että miten sitten laskimella tärätetään. Silloinhan teillä ei tarvitse näitä niin kuin mihinkään. Te suttu paperilla ratkotte sen toisen asteen yhtälön ja yleensä katsotaan kohta YO-esimerkkiä, niin kysytään vaan niitä ratkaisuja sitten. No joo, sitten tästä seuraa se, kun ollaan tuohon asti siemennetty, että eka nollakohta, eli eka ratkaisu, on 4 plus miinus 8, anteeksi 4 plus 8, 12 kahdesosa. No, nyt emme vahvasti. Eli kutonen. Ja sitten se toinen ratkaisu on 4 miinus 8, eli miinus 4 jaettuna kakkosella, eli miinus 2. Kutonen ja miinus 2 on ne nollakoa. Näin. Jos te olette kokkeessa ja toisen asteen yhtälön, toisen vaiheen, laskin vaiheen joku tehtävä menee siihen, että teillä täytyy selvittää toisen asteen yhtälön ratkaisu, niin sittenhän te teette sen siellä tietenkin laskimella. Eli vaikkapa sillä 8 on Glassberg Managerilla Speedgransi, ei siihen taida pystyä ihan helpolla. Eli sitten te laskette esimerkiksi täällä eActivityn puolella, että teette muutenkin sitä ratkaisua, ja sitten täällä tulee jotain tekstiä, ja sitten toisen asteen yhtälö ratkaistaan toisen asteen yhtälö. Tämäkin on ihan hyvä lyhennys, ratkaistaan toisen asteen yhtälö, ja vaihdetaan kirjoituspuoli laskin puoleksi, ja sitten käytetään näppäimistöstä esimerkiksi sitä. Joo, mitähän se sekoilee. Tämä on mielenkiintoista. Ei nyt tykkää tuosta, odottakaapa hetki, resoluutiosta selvästi. Joo, mielenkiintoista toi kakkosnäytön resoluutio aiheuttaa hämminkiä, mutta siis anyways näppiksestä, niin solvenäppäintä sieltä se löytyy tuosta mat ykkösestä, mä katson tuolta puolen, niin saadaan se, ja sitten kirjoitellaan se toisen asteen yhtälö sinne, mikä se oli x toiseen, tai voidaan käyttää eksponenttinäppäintä. Ja miinus 4x ja miinus 12 on yhtä kuin 0, ja se on vähän ratkoa sitten nämä nollakohat täältä. Teillä ei tarvitse B-osiossa mitä välivaihto tehdä tai paperille ratkoa, vaan ehdottomasti tätä, ja sitten näitä voi käyttää johonkin lopputuloksen. Mitä siinä pyydetään, niin näillä todennäköisesti sitten lasketaan jotakin näin toisen asteen yhtälön ratkaisuun. Tuossa näytön, tässähän tämä toimii, niin sieltä pitäisi löytyä matikkapuolta tämmöinen solvenäppäin, johon sitten syötetään se yhtä. Mutta joo. Katsotaanpa sitten YO-tehtäviä, eli opitreeni. Näin menee. Ja nyt syksyllä oli just hauska yhtälöratkaisutehtävä, ja tämä on niin kuin syksy tehtävä 1.5. Ja mikä on funktion suurin nollakohta? Eli tämmöinen funktio,
Ja tässähän oltiin A-osiossa, eli tässä ei ole GeoGebra käytössä, mutta näytän nyt teille tuon, yhdistetään jo tuo funktion käsite tähän samaan. Eli funktion suurin nollakohta. Kirjaanpa tännekin tämän saman funktion. Oho, se ei ihan kohilleen. Noin, eli funktion nollakohathan on nämä x-akselin leikkauspisteet. Ja ne on siis sen toisen asteen yhtälön ratkaisut. Nollakohat on ne toisen asteen yhtälön ratkaisut. Millä x-arvolla, x-akseli, eli millä x-arvolla tämä funktion, tämän arvo on yhtä kuin nolla. Funktion arvo tulee aina tästä y-akselilta. Eli millä x-arvolla tämä funktion vihreän arvo on tasan nolla. Eli tosiaan kysymys on, että suurin nollakohta, niin silloinhan me ratkaistaan nollakohta. Ja sehän tarkoittaa, että ratkaistaan se toisen asteen yhtälö. Sitähän tässä haetaan. Se voidaan tavallaan naamioida tällaisen toisen asteen yhtälön ratkaisun jotenkin vähän erityyppiseksi tehtäväksi, mutta ratkaistaan nuo. Ja tosiaan joudutaan ratkomaan se ihan graafinen ratkaisu ei koskaan sinänsä. Tästä ei, jos vaikka taas PK:n tehtävä ja vastaisitte tuolla kuvalla, niin sitten siinä kuvassa pitäisi olla nämä mukana, nämä leikkauspistet, tuo ja tuo tekstit. Muuten sitä ei hyväksyttäisi. Graafinen ratkaisu yksinään, niin koskaan on riittävä. Ratkaistaan ne nollakohat. Käytetään tuota äskeistä kaavaa. Miinus p, eli p on kutonen, miinus kutonen plus miinus neljä juuri. Tästähän yleensä tästä plus-miinuksesta on se päällekkäin plussat ja miinus, mutta kun mulla ei tässä kasiossa ole sellaista merkkiä nyt, niin mennään tuommoisiin. P toiseen, miinus 4 kertaa. A on täällä nyt miinus 1. Ja kertaa C on miinus 8. Jaettuna 2a, eli 2 kertaa miinus 1. Ja taas sievennetään kovasti. Mä ehkä nyt vähän niputan noita välivaiheita yhteen. Miinus kutonen, tolle ei ole mitään tehdä. 36. Kutonen toisen, 36. Miinus kertaa miinus, eli negatiivista tulee. 4 kertaa 1 on 4. 4 kertaa 8, 32. Ja 2 kertaa miinus 1, niin miinus 2. Taas uusi välivaihe. Tekee noita välivaiheita, niin säästyy monelta huolimattomuusvirheeltä. 36 miinus 32, 4 ja sen voi laskea. 4 juuri nelosta. Mikä on korotettu toiset? Tuossa on nelonen, niin sehän on 2. Ja sitten siitä kaksi eri nollakohtaa. Eka nollakohta on vaikka tuo plusversio, miinus 6 plus 2 on miinus 4 jaettuna miinus 2. Eli plussaa tulee, 4 jaettuna 2 on 2. Ja sitten toinen nollakohta, miinus 6, miinus 2, eli miinus 8. Jaettuna miinus 2. Eli plussaa tulee, nelonen pitäisi tulla. Eli se vielä varsista meidän kuvaa, että eikö ne nollakohat ollutkin kakkonen ja nelonen oli. Eli oikein meni. Ja kysymys kuuluu, että mikä on funktion suurin nollakohta? Ja tähän vaan tähän vastauskenttään vastataan sitten pelkästään se luku. Täällä on ohjeet annettu, että kirjoitat nämä tehtävä vastauskenttiin pelkät laskujen lopputulokset ilman välivaihtoperusteita. Ei käytä kuvan kappasta, ei kaavaa.
tuohon kirjoitetaan se suuri 0,4.